Tänään ajattelin, että puhutaan vähän siihen kotitehtävään 7 liittyvästä asiasta, eli testauksesta. Ja mä tiedän, että tämä ei ole välttämättä kaikille teille ajankohtainen vielä, mutta siinä vaiheessa, kun tulee ajankohtaisesti, niin tästä ei ole muuten kurssilla oikein materiaalia. Niin vähän tämmöinen, mikä on tavoite, mikä on ajatus, tyyppinen juttu tuokio ja demo-testauksesta. Eli kun siellä sanotaan kotitehtävässä 7, että testaa sitä koodia ja ohjelmaa, minkä olet siihen mennessä tehnyt, niin siellä annetaan myös näitä ohjeita, miten sitä pitäisi tehdä, mutta ne on verrattain pienellä siinä, ja ehkä voisi olla enemmänkin siitä tosiaan matskua, ja siksi tämä demo myös siitä. Testauksesta pitäisi laatia lyhyt suunnitelma, eli testisuunnitelma, johon kootaan, että minkälaisia testejä sille ohjelmalle aiotaan tehdä ja on tehty sitten, raportoidaan myös se, että mitä tehdään. Ideana on, että sen ideaalitapauksen lisäksi kattaisi mahdollisimman tehokkaasti kaikki erikoistilanteet, poikkeustilanteet, syöttötietojen virheellisyydet, kaikki tämmöiset virhealttiit kohdat, yleensä silmukat, kaikki tällaiset. Kannattaa miettiä tarkkaan, että kaikki vaihtoehdot niin kuin rajoilla ja niin kuin yhtä vaille raja-arvo yhtä yli. Ideaaliarvo, joku ei niinkään järkevä arvo, annetaan syötteiksi vaikkapa kirjaimme, kun odotetaan numeroita tai annetaan tyhjiä syötteitä tai jotakin tällaista. Ja semmoisten lisäksi se koko ohjelman suorituspolku olisi hyvä silleen mennä niiden testiaineistojen perusteella, että voidaan ajatella, että hei, kaikki nuo rivit, mitä me ollaan kirjoitettu, niin on jonkin testin kohdalla ainakin suoritettu. Ja sitten kun se testi on suunniteltu, niin se pitää suorittaa. Ja siitä on hyvä tehdä tuommoinen rekordi, että mitä sinne on syötetty. Ja voidaan sitten vähän peilata siihen testisuunnitelmaan, testien ajoon ja sitten testin raportointiin, että nähdään se prosessi, mitä on tehty. Huomatkaa, että testisuunnitelma muuttuu testiraportiksi sen jälkeen, kun se testaus on tehty. Ja sinne merkataan se, että löydettiinkö ongelmia, jos löydettiin, niin korjattiinko koodia, jos korjattiin, niin testataan uudestaan ja silleen. Mutta se kaikkein tärkein asia, mikä niin kuin testaukseen liittyy, on se, että me ei yritetä todistaa, että se ohjelma toimii oikein. Me yritetään löytää sieltä virheitä siinä vaiheessa, kun me voidaan vielä asialle tehdä jotakin, eikä ole niin kuin homma mennyt niin sanotusti tuotantoon, eli loppukäyttäjille. Jos he ilmoittaa, että tuossa on virhe, niin se on kymmeniä kertoja pahempi asia taloudellisesti, ajallisesti, maineellisesti, kuin se, että itse löydetään vielä testausvaiheessa se ongelma. Tämmöisellä idealla meidän pitäisi sitten lähteä tekemään kotitehtävää 7. Chatista kysymys, jos siellä on jotain tyyliin, if tiedosto on null jotain, niin eikä tarvitse muokkailla tiedostojen lukuoikeuksia yhdessä, että saadaan kyseinen koodi testattua. Ei tuo nyt mahdotonkaan ajatus olisi, että tuommoiset niin kuin järjestelmänkin tasoiset, että onko meillä oikea tiedosto, onko oikea tiedoston nimi, onko tiedoston avaamisproseduuri tehty sellaiseksi, että siitä ei ohjelma kaadu. Kyllä mä tuohon jonkun tuommoisen niin kuin testin tekisin, että sekin tulisi katsottua, onko siellä ongelmakohtaa.
en tiedä, onko se sitten, että tiedostojen oikeuksia ruvetaan niin kuin miettimään, vai onko se vain, että annetaan joku tiedosto, jota ei ole olemassa esimerkiksi tai tällainen. Koska, tai se muutetaan sitä tiedoston sisältöä, mitä sieltä tulee, jotta sieltä ei, tulisikin vaikka suoraa tyhjä tiedosto. En tiedä. Muistetaan se, että meidän ajatusmalli pitää tässä vaiheessa nytten vähän nyrjäyttää silleen toiseen asentoon, että jos sä keksit jonkun asian, mikä voi mennä pieleen, niin silloin sun pitäisi testata se, että meneekö se pieleen. Ja jos se testi on sellainen, että se vaatii vähän tuunausta, niin kuin vaikka joku tiedoston nimen vaihto, niin sitten sä kokeilet sitä eri tiedostonimillä. Koska se tavoite on edelleen löytää niitä virheitä, eikä niin kuin sanoa, että no tuolla sitä ei ole, ja jos on, niin se ei haittaa, vaikka onkin ongelma. Kaikki mahdolliset ongelmat pitää löytää. Aha, taisi olla, että avaa A-modissa, appendissa, jos tiedosto luodaan, jos ei ole olemassa, ja nulvaa, jos tiedosto ei oikeuksia. Joo, no kyllä tuo on ihan hyvä testailla, että miten se käyttäytyy eri tilanteissa, jos tiedoston avaamiseen mennään. Se on kuitenkin sellainen yksi rajapinta muualle järjestelmään, mitä siihen ei välttämättä aina omaan koodiin pystytä ottamaan kantaa, niin että se joku muu voi olla vastuussa jo siitä tiedostosta, minkä niminen se on. Esimerkkinä vaikka monissa ohjelmointitehtävissä se testiaineisto tiedosto, jota noissa tiedostotehtävissä tehdään, niin se on annettu sieltä testerin puolelta. Teidän pitää saada se vaan tehtyä sille se koodi, että se käyttää sitä oikeaa tiedostoa oikealla tavalla. Jos siinä tulee jotakin ongelmia, niin se todennäköisesti se ohjelman toiminta häiriintyy niin, että se ei tee sitä, mitä pitäisi, ja se meidän pitäisi löytää. Hyvä. Niin, mä tein tähän pikkusen demo-ohjelman, joka käsittelee opiskelijatietoja, nimiä, opiskelijanumeroita, muutaman kurssin arvosanoja ja keskiarvoja. Funktioita muutamia. Se, että mitä tämä tarkalleen tekee, niin ei ole hirveän oleellista. Nyt me katsotaan tätä koodia vähän läpi tuossa kohta, mutta ideana on se, että täällä on taulukollinen näitä opiskelijatietueita, joihin kysytään jokaisen opiskelijan kohdalle tiedot. Mä oon nyt määrittänyt, että se on 3 opiskelijaa ihan vaan testausta helpottaakseni, mutta tehnyt sen sitten tällaisena vakiona, että tuosta kun muuttaa, niin se voi sitten helposti pistää isommaksi määräksi. Sen jälkeen, kun opiskelijan tiedot on kysytty, siellä on muutaman valinnan valikko, jotka kysytään, ja vähän samalla tavalla kuin teidän kotitehtävässä siellä on funktiokutsuja sitten eri paikkoihin tuosta valikosta, ja siellä tehdään tulostamisia ja etsimisiä ja arvosanoja antamista sitten tietylle kurssille tuossa valikoissa. Kysytiedot, se on se, millä luetaan yhden opiskelijan tiedot tuosta. Arvosanojen antaminen, tämä nyt on yhdelle opiskelijalle kurssinumeron antaminen. Anna arvosanat, tuossa nyt käytännössä vaan kutsutaan tätä anna arvosana-funktiota yhdelle opiskelijalle, niin koko vuosikurssille, ja annetaan tietyn kurssin arvosanat. Siinä katsotaan myös, tehdäänkö päivitystä vai ei. Niin edelleen ja niin edelleen. Siellä on etsimiset, tulostamiset, valikot, luenroskat. Katsotaan vähän, mitä tuo tapahtuu. Homma kääntyy. Anna opiskelijoiden tiedot. Nyt kysytään uuden opiskelijan tiedot, etu, nimi. Opiskelijan numeroksi vaikka tuommoinen ja seuraava. Joku nimi. 21. Ja vielä kolmas. Ja
pistetään siihen vaikkapa tuommoiset. Sitten tulee valikkoa ja anna opiskelijan numero vaikka 54321 ja sieltä tulee tietoja. Tämän tyyppistä demoa tai tämän tyyppistä ohjelmaa siellä on nyt luvassa. Ja joku ehkä saattoi jo tuosta huomatakin, mutta tarkoitus nytten on, että se ei ole hyvä ja toimiva ohjelma, vaan siellä on niitä ongelmia, joita löytää. Ja niitä siellä on paljonkin. En ole edes itse käynyt vielä läpi sitä, että mitä kaikkea siellä on ongelmana, mutta se, mitä tässä nytten on tarkoitus, niin on ehkä aloittaa se prosessi, näyttää minkälaista niin kuin, hommaa tämä testaamisen suunnittelu ja ajan testien tekeminen on. Ja mahdollisesti sitten katsotaan tässä yhdessä vähän se, että mitä tehdään, tai sitten saatte mennä siitä ja jatkaa omaa kotitehtävänne tätä samaa prosessia. Mutta tämä on nyt niin kuin tilanne se, missä teidän ohjelma, teidän kotitehtävä pitäisi olla siinä vaiheessa, kun osa 6 on tehty ja osa 7 on alkamassa. Ja kurkataan vielä tuolta, mitä tässä pitää tehdä ensiksi. No, testataan sitä simulaattoriohjelmaa, mutta tehdään se järjestelmällisesti ja tehdään siihen suunnitelma siihen testaukselle. Mä oon aloittanut sitä testisuunnitelman tekemistä jo. Mä oon käyttänyt Exceliä. Tässä nytten on sinänsä vapaa valinta, että mikä on ohjelma, mikä on dokumentoinnin tyyli, kunhan sieltä löytyy nämä tietyt ajatukset ja asiat. Eli me ensinnäkin suunnitellaan jokainen testi ennen kuin me lähdetään tekemään sitä testiä niin kuin sinne ohjelmaan. Ja se, mitä me suunnitellaan, on tämmöinen, mitä me syötetään tietoja missäkin kohdassa ja mitä tuloksia me odotetaan niillä syötteillä saavamme. Jokainen testitapaus on eri asioita testaava tai eri syötteitä antava samalle asialle, mutta siihen liittyy yleensä tämmöinen pieni tekstimuotoinen kuvaus, vähän niin kuin ajatustavoite, mitä tässä tehdään. Ja sitten syötteet jossakin formaatissa. Ja tämä on nyt ideana sellainen, että me suunnitellaan se testi silleen, että voi ottaa vaikka joku satunnainen kadunmies tai nainen tai henkilö tuosta niin kuin kysyä, että hei, onko sulla 1,5 tuntia aikaa? Me tarvitaan joku testaaja, joka ei tunne tätä hommaa. Ja sen pitää pystyä näiden ohjeiden mukaan syöttämään jotakin tietoja sinne siihen kohtaan, kun pitää oikeanlainen, jotta se testin tavoite täyttyy. Se, että jos tässä katsotaan näitä syötteitä, niin siellä on noita nimiä ja opiskelijanumeroita, niin kuin tuossa äsken jotakin syöttelin. Se, että minkä tyyppisiä nimiä, niin se ei riitä vaan, että syötetään siihen joku nimi, vaan teidän pitää antaa tarkkaan niin kuin näppäin näppäimeltä, että minkälainen se syöte on. Onko se hyvä niin kuin nimisyöte, joka siellä on, vai onko siinä joku ongelma? Mietitään taas näitä virheellisiä syötteitä tai näin. Ja sitten, että mikä on aina odotettu tulos tai odotettu tulostus sieltä aina missäkin välissä. Ja anna uuden opiskelijan nimi, sitten pitäisi tulostua siihen, sitten pitäisi syöttää Aku Ankka, ja itse asiassa tähän voisi vielä pistää, niin kuin, että missä vaiheessa painetaan enteriä, tai ei, se voi siellä antaa yleisenä ohjeena, mutta joka tapauksessa sen jälkeen, kun on annettu tuommoinen syöte, niin pitäisi tulostua, anna uuden opiskelijan opiskelijanumero, sitten annetaan tuommoinen syöte, tuommoinen tulostus ja niin edespäin ja niin edespäin ja niin edespäin. Kunnes ollaan tehty nuo kaikki halutut syötteet opiskelijan tietoihin tässä tapauksessa ja sieltä tulostuu päävalikko. Odotettu tulos on se, että kun on syötetty kaikki 3 testikäyttäjää tai testitietoa, niin sinne tulostuu tuommoinen päävalikko. Siellä annetaan tässä vaiheessa vaan heti ensimmäisenä, että lopetetaan ja sitten
ohjelma loppuu. Ja tämä on nyt vähän niin kuin se ideaalitapaus, että tälleen se pitäisi mennä, jos ei tehdä mitään ongelmallisia syötteitä. Ja täällä testitapaus kakkosessa, tämä on muuten sama, mutta vähän sitten ruvetaan kokeilemaan, että missä ne rajat sillä ohjelmalla on tulkita meidän syötteitä. Akuankka, tuossa taas ensimmäinen syöte on ihan oikein, mutta sitten heti tuossa seuraavassa opiskelijanumerokohdassa ruvetaankin syöttämään numeroiden sijasta kirjaimia. Katsotaan, miten se siitä selviää. Siltä pitäisi tulla, että virheellinen syöte, anna syöte uudestaan ja sitten annetaan oikea syöte, että päästään eteenpäin. Voidaanko me tekstikentässä antaa syötettä, joka sisältää numeroita, jos me ei voi antaa numerokentässä tekstiä, eli merkkejä tälle. Enterin painallus. Nämä on kaikki tällaisia virheellisiä syötteitä, mutta sitten periaatteessa me voitaisiin katsoa tänne vaikka arvoja, jotka on negatiivisia tai jotakin sinänsä muodollisesti oikeita syötteitä, mutta sisällöllisesti vääriä. Eli meidän pitäisi testata myös sitä ohjelman toimintalogiikkaa. Ja silleen, tässä on nyt tämmöinen alun testitapaus, parivaljakko, ja sitten pitäisi pystyä tästä niin kuin laajentamaan, että mitä sitten. Ja näitä testitapauksia voi olla tosiaan paljon. Että tämä ei ole vain yksi tai kaksi niin kuin, tilannetta, vaan mietitään kaikki ne niin kuin, syötekohdat, mitä sille ohjelmalle pystytään antamaan, mietitään, miten ne ohjaa sitä ohjelmakoodin suoritusta, ja mietitään, että miten me varmistetaan, että me ollaan kaikki mahdolliset rivit sieltä käyty testaamassa ainakin kertaalleen. Tänne voidaan tehdä esimerkiksi, testitapaus 3 olisi vaikka, että tulostetaan opiskelijan tieto, ja sitten pistää esiehto, testitapaukset, numerot 1 ja numero 2 on oltava onnistuneesti läpi. Eli me voidaan sitten sanoa, että ei tarvitse niin kuin uudestaan testata näitä. Me voidaan olettaa, että nämä on niin kuin ok. Ehkä kannattaisi tässä mulla tehdä tuo ohjelma sellaiseksi, että se lukee sitten mahdollisesti nuo alkutestihenkilötiedot sinne jostakin tiedostosta vaikkapa, mutta en ole sitä vielä tehnyt. Niin sitten voitaisiin sanoa, että esiehto päävalikko on tulostettu ja esimerkkitiedot syötetty. Ja tässä voidaan sitten lisäillä näitä rivejä, vaikka miten tarvitaan, ja päävalikko tulostuu, ja sen jälkeen sanotaan, että kakkonen tulosta opiskelijan tiedot, ja mikä on se odotettu syöte aina tämmöisessä tapauksessa, niin meidän pitäisi pystyä se päättelemään sen kirjoittamamme koodin perusteella. Me ollaan valikkotilanteessa, syötetään tuloste kakkonen, niin tuosta me nähdään, että okei, seuraavaksi pitäisi tulostaa, että no annapa opiskelijan numero. Tuo on meidän odotettu tulostus. Eli vaikka me tehdään tämä testisuunnitelma sellaiseksi, että se testaajan näkökulmasta on semmoinen black box, eli syötteitä sisään tulosteita näytölle, mutta siinä vaiheessa, kun me mietitään, että mikä se on se testin kulku, mitkä ne on ne syötteet, mitkä ne on ne odotetut tulostukset, siinä vaiheessa meidän pitää ymmärtää se, että mitä siellä koodissa tapahtuu, missä järjestyksessä se menee, mitä sieltä pitäisi tulla, ja pystyä silleen näkemään ne poikkeamat siitä odotetusta. Se on se, mitä me tässä haetaan, että kun joku tekee sen testin suunnitelman mukaisen testin, ajaa sitä ohjelmaa, merkkaa, mitä tapahtuu, niin me pystytään vertaamaan siinä, että okei, piti tulostua tuommoinen, tulostu tämmöinen. Ja
kuten huomaatte, niin meillä on tässä nyt omat sarakkeet sille toteutuneelle tulokselle, jotka kirjataan siinä testin tekemisen aikana. Ja okei, sitten tuolla mennään etsi opiskelija funktioon. Mitäs täällä on? Ja sitten katsotaan, että sieltä löytyy joku haettava tie sille opiskelijalle. Palauta opiskelija. Joo. Ja kun se tulee palauta opiskelija tänne, niin se menee tulosta opiskelija -funktioon, joka näyttää sitten tältä. Anna opiskelijan numero, vaikkapa nyt te oletetaan, että siellä on se akuankka, jonka opiskelijan numero on sama kuin se rekisterinumero, niin sen jälkeen sieltä tulostuu. Noin, ja printf sd, opiskelijan nimi, opiskelijan numero. Ja se oli sulkeissa. Noin, ja sitten sieltä tulee tekstikurssit. Ja sitten siellä on 5 kertaa tiedot, jotka meni samalle riville. Mites se oli tulostus? Elikkä siellä on jonkun verran tyhjää vaan niiden kurssien välillä. Ei, kun tässä on kurssin numerot ja sitten on näköjään kurssien arvosanat. Oliko siinä rivinvaihtoa? Ei näy. Eli tälle tasolle teidän pitäisi pystyä saamaan nämä niin kuin mielessänne tai katsottua, että mitä sieltä pitäisi tulla sieltä testistä tai ohjelmasta tulosteena ennen kuin se itse asiassa edes ajetaan sitä ohjelmaa. Sitten tänne tulee arvosanoja. Noin. Pääasia on se, että me pystytään katsomaan, että tuollaista sieltä pitäisi tulla ja sitten se testin ajaja. Normaalitilanteessa olisi hyvä, että se olisi joku muu kuin te itse, mutta tässä kun tehdään kurssityötä, niin se on te itse. Niin sitten kirjoittaa, että mitä tässä oli niin kuin se toteutunut tulos. Ja sitten mennään takaisin päävalikkoon ja lopetetaan ohjelma. Tässä oli yhden testitapauksen niin kuin laatiminen ja näitä pitäisi sitten olla sille, että se koko ohjelma tulee testattua niin, että sieltä jos on jossakin mahdollista olla ongelma, niin te löydätte sen näillä testeillä. No sitten jossakin vaiheessa, kun se testisuunnitelma on valmis, niin ruvetaan tekemään niitä testejä. Ja tehdään nyt tuo testitapaus 1 tässä. Ja tällöinhän meillä on se, että me ei tavallaan tiedä yhtään tästä koodista, meidän pitää noudattaa vaan tuota testisuunnitelmaa. Katsotaanpa näin. Rinnakkain nuo, niin voidaan katsoa, että okei, odotettu tulos, anna uuden opiskelijan nimi. No sehän sieltä tulostuu, mutta sieltä tulostuu myös tuo anna opiskelijoiden tiedot. Tämä on poikkeus niin kuin odotettuun tulokseen nähden jo heti, niin kirjataan tähän, että anna opiskelijoiden tiedot, anna uuden opiskelijan nimi. Eli se, että me löydetään eroavaisuuksia odotettuun, on arvokasta tietoa sille ohjelman kehittäjälle, vaikka me ollaan vain ulkopuolinen testaaja. Se on monesti itse asiassa hirveän hyvä, että me ollaan ulkopuolinen testaaja. Testitapaus. Periaatteessa tuo voisi olla jo, että testitapaus ei ole ok, koska odotettu tulos ei ole tarkkaan sama kuin toteutunut tulos. Mutta katsotaan, löydetäänkin jotakin muuta. Jatketaan niin kuin se olisi tässä vaiheessa ok. Pistetään tuohon 1 rivi lisää. Noin. Sitten
akuankka. Ja okei, sieltä ei tulostukaan mitään. Ei tulostu mitään. Mikähän tässä on? Aha, enterin painalluksella pääsee eroon. Se on lisää informaatiota. Odottaa. Toista enterin painallusta. Eli kirjoitetaan informaatio, jos niin kuin jotakin tuommoista hoksataan, mutta meidän ei sinänsä tarvitse tehdä mitään. Jos se ei etene se testi siinä niin kuin odotetaan, niin sanotaan vaan, että ei tulostunut mitään ja testitapaus ei ok. Se, että onko joku poikkeama odotetusta riittävä sille, että meidän pitää korjata jotakin, niin se ei ole testaajan päätettävissä, vaan se on se kehittäjän ja testin suunnittelijan päätettävissä. Nyt me ollaan vaan niin kuin, kirjaimellisesti vaan automaatti, joka tekee sitä, mitä tänne on suunniteltu. Ja jossakin tapauksissa näitä tehdään jopa testausohjelmistolla, että syötetään niitä testitapauksia ja ne tekee tuhansia ja tuhansia toistoja sitten sieltä ilman, että meidän tarvii käsitellä näitä juttuja mitenkään, mutta tehdään näitä käsin nytten tässä tilanteessa ihan siksi, että ymmärretään, mitä me tässä halutaan saavuttaa. No, sen jälkeen UE-opiskelija, opiskelijanumero, kun on saatu tulostumaan, syötetään se, 3x3, anna uuden opiskelijan nimi taas, okei, joo. No nyt se menee siinä heti suoraan seuraavaan. Tähän voidaan pistää, että tässä toimi odotetusti, ei odota ylimääräistä enteriä. Eli jos halutaan niin kuin auttaa sitä kehittää ja löytämään se ongelma, niin kaikki informaatio tämmöisestä, mikä toimii, milloin toimii, mikä ei toimi, milloin ei toimi, millä syötteillä voi olla avuksi, niin raportoijaa se. Päävalikko tulostuu. Mitä haluat tehdä? Anna kurssi arvosanat tulosta, opiskelijoiden tiedot, tulosta, kurssin tiedot. Aha. Vaihtoehtoa 4 ei tulostu. Ei ok. No kokkela, söisikö se silti tuon syötteen 4? Okei, se otti sen, mutta huomata, että se tulostuu tuonne vähän ikävästi tuonne perään. Valinta 4. Tai sanotaan, valinta tulostuu viimeisen valikkorivin loppuun. Onko se testitapaus ok, ei ok, no tässä vaiheessa ei ole väliä. Periaatteessa niin kuin mikä tahansa näistä, niin testitapaus vaan, että ei ok. Ohjelma lopetetaan, tulostu, näin. Ja tämä nytten on se tieto, mitä me halutaan viestittää, meneekö se testi läpi vai ei. Onko se odotettu tulos ollut sama kuin toteutunut tulos? Ja jos haluaa, niin tämä tietenkin voi olla jotenkin semmoinen, että kannattaa myös korostaa tätä, että okei, tämä nytten ei ollut ok, niin pistetään siihen vaikka joku punainen helposti havaittava tieto, indikaattori, että tähän nytten pitäisi kiinnittää huomiota, että tämä ei ole ok. Ja sen jälkeen, kun tuommoinen on löytynyt, niin me voidaan tehdä tästä kopioijan ja otetaanpa tuohon noin. Testitapaus 1
0,1. Eli otetaan toinen kierros vaan samaa ja oletetaan, että tässä vaiheessa oltaisiin korjattu tuota koodia ja tuolta. Mitään, niin me voidaan tämä sama testi tehdä tähän niin monta kertaa, kun tarvis on. Tämmöisen niin kuin toteutuneen tuloksen kohdalla mä lähtisin korjaamaan tuota vielä hyvinkin, jos olisi kotitehtävästä kyse. Jos siellä on vaan tuo, että sieltä puuttuu tuo ensimmäinen anna opiskelijoiden tiedot tulostus odotetun tuloksen puolelta, mutta toteutuneessa tuloksessa se on, niin ehkä antaisin mennä läpi. Tai sanoisin, että okei, se ei ole ok, se testitapaus, sieltä on löytynyt joku virhe, mutta se ei ole niin vakava, että se pitäisi korjata just nytten, vaan me voidaan korjata se vaikka seuraavaan versioon 2.0-ohjelmasta. Eli tämän tyyppistä asiaa siellä voisi sitten niin kuin näkyä. Ja kuten huomaatte, niin tässä on jonkun verran tekemistä suunnittelussa, testauksessa, toteutumisessa. Siellä sanottiin myös, että testiaikana syntyneet ohjelman tulostukset on tallennettava tiedosto nimeltä testit.txt. Eli sitten kun olette ajaneet sen, niin tästä vaan kopyy ja paste johonkin. Ja sitten kerätte tähän nuo kaikki testit. On kiva, jos ne menee jotenkin, että testitapaus numero 1 ja sitten jotakin. Ja sitten sinne tulee testitapaus numero 2 ja näin. Elikkä jonkunnäköinen semmonen rekordi siitä, että mitä te olette käytännössä saaneet näkyviin, ja sitten semmoinen raportti, joka on helpompi lukea siinä vaiheessa, kun mietitään, että mitä sieltä on tullut sellaista, mitä ei pitäisi ja missä korjataan ja tällaista. Niin. Nämä olisi sellaisia asioita, joita siinä tehtävässä sitten halutaan nähdä. Ja toki sitten niin kuin ennään asti testitapauksia. Eli niin paljon kuin tarvitaan. Tämmöinen olisi ajatus. Se, että tekeekö se taulukkolaskennalla vai dokumenttiin, Wordiin tyyppisesti PDF-ksi, sillä ei ole sinänsä väliä, kunhan tämä idea siitä tulee niin kuin näkyville, että siellä on suunnitelma, mitä pitää syöttää se, sillä ajatuksella, että se ei ole välttämättä te, joka sen testin tekee, vaan joku, joka ei tiedä ohjelmasta vielä mitään. Sen pitää tietää, mitä se syöttää sinne, mitä se syötteen aiheuttama reaktio pitäisi olla, jotta se voi merkata, että mikä se todellinen reaktio siltä ohjelmalta oli siihen syötteeseen, ja sitten verrata, että oliko semmoinen niin kuin piti vai ei. Mitä enemmän löytyy ongelmia, sitä parempi tässä vaiheessa. Jos sieltä tulee sellainen mitä me yleensä sanotaan puolustuspuheenvuoroksi, että hei, minulla on ohjelma, jossa ei ole virheitä, please, ei, sehän kelpaa nytten hyvänä kotitehtävänä, että se menee läpi. Se on just päinvastaista, mitä me halutaan. Mitä enemmän sieltä näkyy, että niitä ongelmakohtia on löydetty, sitä parempi. Aivan eri juttu on se, että onko niitä keritty korjata sitten siihen viimeiseen versioon vai ei. Pääsi, että tiedätte, että siellä on jotakin, mitä pitäisi korjata. Ja jos se silti on semmoinen, että siinä voi katsoa, että se täyttää kotitehtävän speksit, vaikka siellä on ongelmia, niin eihän se mitään haittaa. Tietää vaan, että okei, työtä olisi vielä jäljellä, mutta meillä ei ole enää aikaa jäljellä, niin saatte tehdä sen korjauksen sitten omalla ajalla. Mutta jos on joku semmoinen, että se ei vaikka päästä siihen, että okei, jos siellä vaikka annetaan kirjaimia, kun pitäisi lukea numeroita, se jää ikuiseen loopiin, ohjelmaa ei pysty käyttämään, semmoiset olisi jo pitänyt korjata.
mutta ainakin semmoiset, jos tuossa vaiheessa löytyy, niin ne voi sitten merkata, että tämmöinen löytyy, tehtiin pikkuinen korjaus, testattiin uudestaan, nyt se toimii. Tämmöistä testauksesta.